Ensin tämä muutosohjelmatyö lähti liikkeelle aika tavalla sieltä sosiaali- ja terveysministeriön ja sote-näkökulmista, mutta aika pian huomattiin, että ei se riitä, että eihän lapset ole sotessa, eikä lapset ole ikään kuin maakunnassa, vaan lapset on siellä kotikunnassa, koulussa, varhaiskasvatuksessa, kotona, arkiympäristössä, jolloin meidän on ihan, voi sanoa, että lapset tarvitsee oikeastaan niin kuin si-soten, sanotaan, eli sivistyksen ja soten ammattilaisten, toimijoiden, järjestöjen, seurakuntien yhteistyötä tuekseen. Ja oikeastaan niin kuin tätä kautta olemme edenneet nyt aika, voi sanoa, että niin kuin varsinkin 2017 vuoden aikana aika vauhdikkain askelin siihen suuntaan, että opetus- ja kulttuuriministeriö on tullut myös tämän muutosohjelman niin kuin viralliseksi ohjaajaksi. Ja voisi sanoa, että alusta asti myös oli se tavallaan niin kuin uutena näkökulmana se, että se kaikki asiantuntemus ei asu siellä ammattilaisten niin kuin korvien välissä, vaan että on ihan välttämätöntä ottaa lapset, nuoret, perheet, isät ja äidit, niin kuin oman arkensa asiantuntijat mukaan auttamaan ammattilaisia ja siinä palveluiden kehittämistyössä. Ja erilainen kokemusasiantuntijatoiminta, neuvonantajaryhmät on olennainen osa tätä muutostyötä. Eli tehdään yhdessä paitsi sivistyksen ja sosiaalitoimen ja terveystoimen ammattilaisten kanssa, järjestöjen ja seurakuntien kanssa, mutta myös lasten, nuorten ja perheiden kanssa. Millaisia keinoja teillä on sitten niin kuin päästä eroon niistä siiloista? No, yksi keino on tietysti se, että meillä on se yhteinen visio, yhteinen näkemys, että me kaikki ammattilaiset, toimijat, seurakunnat, järjestöt, että meillä on niin kuin se yhteinen lapsi, jota haluamme auttaa, tukea ja jonka lapsen ja nuoren valan jutuista, arjesta, asioista me ollaan kiinnostuneita. Että se on oikeastaan niin kuin se yhteinen visio on se tärkein tapa päästä pois siiloista. Mutta toki sitten myöskin eri tavalla niin kuin valmennetaan, tuetaan ammattilaisia yhteistyöhön yli erilaisten rajojen. Että vaikkapa ajatellaan perhekeskustoimintamallia, niin siinä kootaan varhaiskasvatuksen neuvolan, nykyisen perheneuvolan, erilaisen niin kuin järjestöjen vertaistuen, seurakuntien tarjoamien kohtaamispaikkojen, sosiaalitoimen, perhetyön, kotipalvelun, kaikkia näitä vallan ammattilaisia ja tukea yhteen tekemään sitä, tukemaan sitä lasten, nuorten ja perheiden hyvää arkea. Et perhekeskustoimintamalli on yksi tapa purkaa siiloja. Ja jos ajatellaan koulun ympärillä, myöskin niin kuin näemme, vahvistamme, tavallaan teemme koulusta kaikille sopivaa ja lasten ja nuorten hyvinvointia tukevaa, jolloin on selvää, että opettajien tukena ja rinnalla tarvitaan monenlaisia oppilashuollon osaajia, toimijoita, mutta myöskin järjestöjen, seurakuntien osaajia ja aikuisia. Ja jos ajatellaan sitä koulun toimintaympäristöä, niin yhä enemmän ajattelemme näin, että erilaista erityistä tukea ja niin kuin haastavienkin tilanteiden tukea, vaativinta tukea, tuodaan sinne kouluun, kotiin ja varhaiskasvatukseen. Että ei niin, että ajatellaan, että lapsi lähetetään johonkin muualle, ikään kuin, että niin kuin hoidetaan lapsi kuntoon jossakin muualla ja sitten hän palaa kouluun. Mahdollisimman paljon jalkautetaan erityistä tukea sinne lapsen arkiympäristöön ja ammattilaiset, niin kuin erityisen tuen ammattilaiset konsultoivat sitten muita toimijoita kentällä. Tavallaan niin kuin, se toimintamalli on tapa purkaa siiloja ja myöskin kunnioittaa niin kuin toisten ammattilaisten asiantuntemusta ja oppia toisiltamme.